No niin. Tänään meillä on potilaana Hooverin kuivausrumpu, missä on alkanut tulla sellaista ongelmaa, että se ei suostu kuivaamaan. Siellä lämmitys on vain sellaista pientä lehmähönkää, niin epäillään, että siellä on kenno tukossa, joten puretaan se ja katsotaan mitä kennolta kuuluu. Tai näin toivotaan. Niin. Koska se olisi halpaa. Joo. Ei muuta kuin lähdetään kattelemaan. Tuolla ihan sikana pölyy tuolla läpän alla. Oh. Onkohan tää lämpöanturi? Voisin leikkaa, että se olisi. Kaksi punasta, se menee tänne. Täällä on reunaa. Kumpa nyt mittaista kosteutta vai lämpöä? No ainakin ihan kohtuu ääne se on. Täälläkin on vähän Kato. Joo. Mä
nyt ilmeisesti tää etupaneeli kumminkin, tai tämä tässä, niin tukee kuivautta rumpua itsessään. Todennäköisesti joo. Siinä on nyt etupaneeli irti kokonaan. Tuolla on kompressori, johon meidän pitäisi päästä käsiksi. Ja tuolla näkyy lauhdutuskenno, minkä me halutaan putsata. Mistä mä laitan tästä? Siitä joo. Ja tuosta. Jep. Niin pitääkö se tulla? Ei taho antaa. Eli pitää se luukku, anturi. Pitääkin olla. Näköjään. Eli siihen me tarvitaan nyt niinkö? Ja. Laitetaan ovi kiinni siitä.
tuossa on johdot, missä pitäisi olla katkaisija. Se kun oot päätävä kuvailemaan, niin laitapa siihen, että tää on tämmönen johdon pätkä, joka toinen päälle työnnetään toiseen ja toinen pää toiseen. Siinä on hyppylanka ja nyt ei. Siitä pitäisi kyllä kunnolla. Ei lähde. Miltä se tuntuu? Siellä nappi kohdallaan. Se saattaa, se tuntuu ainakin vähän erilaiselta, mitä se on normaalisti. Takapaneeli on. Täällä on kaikki niinku paikallaan. Eikä olekaan. No nyt. Uusi yritys. Tiedätkö, siellä tarvitset ponna? Niinkö? Joo. Noniin. Ja nyt se ottaa sitä, että luukku menee kiinni. Ilmeisesti. Koska se tolleen välkyttää tota. Joo. Nyt sieltä pitäisi tulla lämmin ilma ja pois on Helsinki. Koskeetko puhavinen? Meinaatko, että osuuko herra Horjahin? Tää on ihan viileä. Tää niinku näyttää, että se olisi 3 asteista toi. Ja se olisi 10 asteinen. Tässä siis lämmittää. Vähän vahvistaa kyllä. Annetaan se vähän aikaa käydä. Ja mikä sitä ilmaa pitäisi nyt niinku lämmittää? Kylmäaine. Tässä pitää olla kylmä puoli ja kuuma puoli. Nää pitäisi ilmeisesti kuumentua. Ja nää jäähtyvät. Kompressori murisee kyllä. Ottaa sun kylmäaine loppu. Olisiko se ollut? Näyttää on lämpöisiä. Meinaan.
Kompressori hurisee ja sen laudutuspuhallin hurisee. Pohditaan tosta lämpökamerakuvaa. Katsotaan mikä lämpenee ja mikä ei lämpene. Kompressori on lämmin, mutta yksikään putki ei ole yhtään lämmin. Siellä sulla on vikaa. Eli onko se nyt sit se kylmä aine mikä on? Todennäköisesti sieltä kylmä aine on niinku vähissä. Se varmaan pitää ammattilaisen täyttää. Joo. Sitä ei kotikonstein korjata sitä hommaa. No niin, nyt ollaan saatu kuivurin sisälmykset esille ja täällähän nyt on, näkyy puhallinmoottori. Täällä on kompressori. Yksi kappale jäähdytinpattereita ja yksi kappale lämmitinpattereita. Ja sitten siellä on kapillaariputki, joka toimii ton jäähdytysaineen kanssa niin, että kompressori ensin pumppaa sen kylmäaineen kovaan paineeseen, joka sitten ohjataan, se kuumenee siinä samalla, se ohjataan tänne kuumaan batteriin, joka sitten lämmittää läpimenevän ilman, joka sitten menee tonne pyykkien sekaan, jos tuolla on potkuri tulee tuohon perään. Ja koska sitten kun se tulee, käy täällä kylmäaine täällä kuumassa patterissa lämmittäen sitä, jonka jälkeen se menee kapillaariputken läpi jäähtyen. Nyt paine tipahtaa tässä kapillaariputkessa sen verran, että se tiivistyy ja jäähtyy tänne jäähdytyspatteriin. Ja tähän tulee sitten sieltä kuivausrummusta kostea ilma ja kaikki kosteus, mitä siihen ilmassa on, niin tiivistyy. Sitten alkaa hikoilemaan tämä patteri ja tuolla pohjalla on poistoreikä. Se valuu tästä patteria pitkin alas ja poistoreiästä menee tonne pumpulle. Ja kun anturi haistaa, että siellä on vettä, niin pumppu alkaa pumppailemaan ja nostaa sitten tätä putkea pitkin sen poistosäiliöön. Mutta tällä hetkellä tuo ei tuota niin lämpöä kuin kylmääkään. Se hurisee, lämpenee, mutta putkissa ei liiku tavara, ei lämpene, ei kylmene. Eli ei muuta kuin laatikko kantoon ja näyttämään kylmäaine tohtorille, että mahtaakohan sieltä olla aineet karannut.